Toinen kokonainen päivä, eli tiistai, on alkamassa Glasgow'ssa. Me lähdetään nyt aamupalalle. Mulla on mun viimeinen puhdas paita päällä. Tää, minkä mä aion ottaa sinne keikalle tänään. Mä ostin eilen uusia teepaitoja, mutta me molemmat tarvittaisiin. Niillä on ollut tämän koko reissun. Se otti vaan tän yhden pitkän ja se haisee aika muikeelle. Niin me molemmat tarvittaisiin joku uusi niin kuin pitkähihanen. Ja note to self ensimatkalle. Mä otin riittävästi kyllä kaikkia sukkia ja kalsareita, mutta täytyy ottaa paljon enemmän teepaitoja ja päällyspaitoja kuin mitä luulisi. Ei silleen, että niin kuin yksi joka päivällä, vaan niin kuin enemmän. On aika lähteä shoppailemaan. Me eilen käveltiin 17 kilometriä. Tänään ei pysty siihen, mutta tässä ihan meidän hotellin lähellä on yksi ostoskeskus, missä me ei olla käyty. Me eilen pyörittiin tuolla kaikkialla muualla, mutta tänään on tuo ihan viereinen ostoskeskus nyt meillä vuorossa. Ja siellä pitäisi olla semmoinen se Clydes, se semmoinen korukauppa, mistä mä kerroin. Sitten eilen illalla, kun me oltiin siellä meidän lasillisella ja käveltiin siitä sen ohi tänne hotellille, niin huomasin, että siinä ostoskeskuksen seinässä on semmoinen kyltti, että siellä olisi Disney Store. Mä en ole ikinä ollut Disney Storessa. Me ollaan niin iloisia Niilon kanssa. Niilokin just tuossa puhui, että kuin siistiä, kun täällä on niin omat kaupat asioille. Just on se Harry Potter-kauppa. Sitten on semmoinen kunnon ihme anime-kauppa tuossa yhdessä kohtaa, missä oli kaikkea Pokemon-kamaa ja vaikka mitä. Sitten on tuolle Disney Store ja vaikka mitä, niin nyt mennään. Mä vahingossa muuten tein tämmösen kampauksen. Toivottavasti se pysyy kasassa. Let's go! Te ette kyllä näe oikeastaan yhtään mitään, mutta mä olen preti, uskokaa. Niillä on komea. Nyt sama sen hikipaatteet. Sun olisi kyllä pitänyt vähän ottaa vaihtovaatteita. Toivottavasti sulle löytyy joku huppari. Disney. Joku Buzz Lightyear-huppari. Niin, Kaverit, se on Lotso Hugging Bear, Tuhti Karhunhalli. Täällä se on hyvä Disney-musa. Tää tuoksuu ihan oikeesti mansikalle, niin kuin siinä leffassa. Oi. I've been so many places, I guess it must be so. Koura. Buzz Lightyear. Toi on aika hieno. Kaverit, se on koura. Juomamunki. Mulla loppuu tallennustila kohta ja me ei oltu Essiä keikalla vielä. Aha. Happy place. Si. Hyvä musiikki tulee. Aha. No. Pallomasi ja Tare. No. Niilo. Niin. Tosi söötti. Tää on tosi paljon kivaa. Me ollaan ihan hullun isossa lelukaupassa, ihan niin kuin jostain yksin kotona kakkosesta. Hei kaverit, siinä on Mira. Just tultiin
shoppailusta. Mira sai kaikkea kivaa ja mäkin sain kaikkea kivaa. Ja ostettiin... Ruokaa. Ostettiin taas ruokaa. Jäähu. Edisen sipsiä, vähän tämmöstä, mitä Suomessakin melkein on. Sitten on viinirypäleitä. Sitten tosi... Lidlistä saa täältä tämmösiä kaikkia kolmioleipäjuttuja. Joo, mitä? 80 penniä. Ja kasvispizzaa paikallisen Lidlin paistopisteessä. Aa, on tosi hyviä. Ja on ostoksia, mutta näytetään sitten joskus myöhemmin. Sikana ostoksia, matkapistoja. Safkaa. Nyt syödään. Täällä kaverit rupesi vähän sataan. Ja meidän pitää kävellä sinne Marinan keikkapaikalle. Niilo kantaa sylissä meidän muovikassia, koska se on niin hajalla, että siitä katkee kohta kahvat. Mutta me kävellään nyt hotellille. Ehditään hetki siellä huilata. Kattokaa mun uutta hiuspantaa ja uusia korviksia. Mira on ollut tänään oikein panta kauppa. Mä oon ostanut 4 hiuspantaa tänään. Täällä myydään tosi paljon näitä rusettipantoja. Niin tota, nyt huilataan hetki hotellissa. Ja sitten on Marinan keikka. Täällä me ollaan jonossa. Kohta sisään. Jee, nyt odotellaan. Meillä on ihan sikahyvät paikat täällä yläparvekkeella. Oh jee, me ollaan lähempänä kuin mitä se kameralle näyttää. Me ollaan täällä. Te ette vaan näe meitä. Forget the time, these birds are feathered fly.